Jumalan armolahja, se on se asia, mikä mun sydämellä tänään on. Se on iso asia. Jumalan lahja, pelastus on lahja, elämä on lahja, kaikki on lahjana Jumalalta. Tämä ei perustu meidän ansioihin, vaan Jumalan lahjaan. Ja miksi tuo on tärkeä aihe, niin me ei monesti ajatella sitä asiaa, että hei, mitä Jeesus teki opetuslasten kanssa? Mitä Jeesus teki tässä maailmassa, kun hän oli ihminen? Hän opetuslapseutti näitä opetuslapsia, eikö niin? 3 vuoden ajan. Ja miten hän opetuslapseutti näitä opetuslapsia? Armolahjojen kautta. Kaikkien armolahjojen kautta. Hän profetoi heille, hän opetti heitä, hänellä oli opettamisen armolahja. Hän oli maailman paras evankelista. Jeesus oli maailman paras teologi. Jeesus osasi tehdä monimutkaisista asioista yksinkertaisia. Teologit osasi tehdä yksinkertaisista asioista monimutkaisia. Kun Jeesus puhui, hänellä oli sydämen lämpöä ja rakkautta. Kun hän julisti evankeliumia, niin ihmisiä tuli uskoon. Ihmisiä uudesti syntyi. Kun hän rukoili, niin ihmiset paranti. Hän oli parantamisen armolahja. Ja kun Pietari, kun hän oli kieltämässä uskonsa, niin Jeesus profetoi hänelle, että ei, näin tulee tapahtumaan, mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi. Ja mä uskon, että silloin kun Pietari kävi sitä omaa kamppailuaan, niin tuo profetaalinen sana kantoi häntä niillä heikolla hetkellä, että hei, Jeesus kuitenkin sanoi, hän profetoi, että näin tulee tapahtumaan, ja hän sanoi, että hän on rukoillut mun puolesta. Mutta Jeesuksella oli kaikki armolahjat. Hän oli apostoli, hän oli evankelista, maailman paras apostoli, maailman paras evankelista. Hän oli kaikki armolahjat. Ja nyt, miten me kasvetaan uskossa? Eikö mekin kasveta uskossa samalla tavalla? Armolahjojen kautta. Sitä kautta Jumala opettaa meitä. Armolahjojen kautta. Mehän ollaan Kristuksen ruumis. Eli me ollaan nyt kuvastamassa sitä samaa asiaa, mitä Jeesus teki maailmassa. Mutta nyt kun me ollaan Kristuksen ruumis, niin tämä on niin kuin pirskoteltu nämä armolahjat tänne Kristuksen ruumiiseen. Hannu ainakin tänään ollut väkevä evankelista, väkevä opettaja, väkevä rohkaisija. Monta lahjaa löytyy. Ilpo on tänään laulanut. Ilpo on ylistänyt Jumalaa. Hänellä on ylistämisen armolahja. Eikö niin? Eli nyt kun me ollaan tultu koolle, niin täällä on erilaisia armolahjoja. Ja sen takia Jumala on valinnut seurakunnan kuvastamaan häntä, että sitä kautta me voitaisiin kasvaa uskossa. Jokainen meistä antaa yhden osan sen oman armolahjan kautta tähän meidän opetuslapseuttamisprosessiin. Ja sitä kautta me kasvetaan. Sitä kautta Jumala vie työnsä eteenpäin. Ja armolahja, niin tämä sana on jotenkin aina mua niin kuin naurattanut, kun se on niin kuin karisma. Ja siitä tulee sana karismaattisuus. Ja nykyään siitä on tullut tosi ikävän kuulunen sana, että karismaattinen, vaikka joku karismaattinen poliitikko, että se on tosi semmoinen lipeä kaveri. Mutta yksinkertaisesti tämä karisma tarkoittaa armolahjaa, Jumalan lahjaa. Ja kun ajatellaan tätä asiaa, niin ajattelepas tämä karismaattisuus-sana, eli Jumalan toiminta, Pyhän Hengen toiminta täällä, niin kaikki Pyhän Hengen toiminta on hyvää. Jos Pyhän Hengen toiminta loppuu, niin meillä on kuin uskonnolliset muotomenot. Eli kaikki meidän toimintamme tapahtuu karismaattisuuden kautta, Pyhän Hengen toiminnan kautta, koska muuten ei ole jäljellä kuin ihmisviisaus, ihmispäättelyt, uskonnollisuus. Mutta tekeekö Pyhä Henki mitään huonoa? Ei, Pyhä Henki tekee aina vain hyvää. Ja sen takia meidän tulisi janota Pyhän Hengen toimintaa, koska Jumala on päättänyt toimia tätä kautta. Ja hän toimii ihanasti, hän toimii hyvästi ja hän ei tee mitään huonoa. Ja hei, ei nämä armolahjat ole meitä itsemme varten. Ei, Hannukaan tänään varmaan itsensä evankelioinut, että tulee Hannu uskoon, vaan hän puhuu noille nuorille pojille, että hei pojat, teidän täytyy tulla uskoon. Tai jos sulla on profetoimisen armolahja, niin tuskin sä itsellesi joka ilta profetoit, että tätä ja tätä ja tätä, vaan profetoimisen armolahja on sitä, että sä voit rohkaista jotakin toista. Amen. Eikö niin? Yes. Ja siinä Jumalan rakkaus tulee konkreettisesti esille, kun mä aletaan palvelemaan toisia. Ja armolahja luettelo löytyy Korintolaiskirjeestä 12. luku. Luetaan sieltä muutamia ajatuksia. Ja sillä, että innostuttaisiin tästä aiheesta, että me voitaisiin virittäytyä tänään palavaksi, eikö niin? Ja me voitaisiin kokea, että me ollaan omalla paikallamme. Ja että Jumala voisi
antaa lisää armolahjoja. Ja Jumala voisi vaikuttaa, että voitaisiin olla vapaita ja pelko väistyisi näiltä alueilta. Voit aukaista ensimmäisen korintolaiskirjeen ja täällä sanotaan monia tärkeitä asioita. Mitä tulee hengellisiin lahjoihin, Paavali kirjoittaa korintolaisille, niin hän sanoo tällä lailla, veljet, en tahdo teidän olevan niistä tietämättömiä. Eikä Jumala haluaa, että me tunnemme ja tiedämme hänen armovaikutuksensa ja opimme käyttämään armolahjoja. Ja 4. Armolahjoja, tai tämä voitaisiin kääntää myös tällä tavalla, armovaikutuksia on erilaisia, mutta henki on sama. Eikö ole ihanaa? Ajattelin, että Jumalalla olisikin tämmöinen taivaallinen kopiokone, että jokaiselle vaan samalla samanlainen, jokainen olisi toistensa kopio. Mutta me ollaan kaikki erilaisia. Vaikka on 2 evankelistaa, niin molemmat niistä julistaa eri tavalla. Jokaisella on omanlainen voitelu, jokaisella on omanlainen herkkyys, omanlainen koostumus. Me ollaan persoonallisuuksia. Ja kun me tutkitaan Jumalan luomistyötä, niin jokainen puulehti, se on erilainen. Eikö niin? Jumala on luonut jokaisen ruohon korren erilaiseksi. Jokainen lumihiutale, kun se tippuu tuolta taivaalta, niin jokainen niistä on erilainen. Eikö me ymmärretä jo luomistyön kauttakin, että Jumala ei halua kopioita, vaan hän haluaa, että sinä virittäytyisit palavaksi sellaisena ihmisenä, miksi Jumala on sinut luonut. Että sinä voisit olla se, joka Jumala on sinut tarkoittanut. Sitä Jumala haluaa. Sinä olet juuri kaunis semmoisena kuin sinä olet. Sinä olet juuri hyvä semmoisena kuin sinä olet. Jumala on antanut sinulle elämän tehtävän ja tarkoituksen. Hän haluaa vaikuttaa sinun kauttasi armovaikutuksia, jotakin hyvää. Hei, meidän elämä kantaa hedelmää, eikö niin? Sillä on vaikutuksia. Meidän elämä kantaa joko huonoa hedelmää tai hyvää hedelmää. Ja kun me eletään synnissä, niin me ollaan väärässä paikassa, väärään aikaan, tekemässä vääriä asioita. Ja meidän elämä tuhoaa myös toisten elämiä. Näin se vaan on. Mutta kun me ollaan Jumalaa lähellä, kun me ollaan Isää lähellä, niin me ollaan oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, tekemässä oikeita asioita. Ja meidän elämämme kantaa hyvää hedelmää. Plus, että Jumala antaa vielä armovaikutuksia, Jumalan pyhän hengen vaikutuksia meissä, mitkä auttaa sitten vielä toisia. Ja se luo hyvää. Ja se luo lisää hyvää. Niin vaikka Ilpo tänään laulo. Eikö ole hieno, että hän osaa laulaa? Hän on tehnyt lauluja. Jumala on antanut tällaisen herkkyyden, tämmöisen kyvyn. Ja se on siunaus meille kaikille. Mutta sitten kun joku, joka ei osaa yhtään laulaa, niin se sitten vaan, eikä osaa soittaa ja rämpyttäisi vaan kitaraa ja huutaisi tuossa, niin ei se olisi kovinkaan siunattua. Mutta Jumala on antanut meille kaikille jotakin kaunista, jotakin hyvää, mikä me voidaan tuoda yhteiseen pöytään ja että me kaikki saadaan siunaus. Ja että tänäänkin me voitaisiin kokea olevamme siunattuja. Nyt vaikka Riinakin katsoo tuota kameraa, niin hänkin tekee, hän palvelee tämmöisellä teknisellä alueella. Jumala on antanut viisautta, Jumala on vaikuttanut hänessä tällaista palvelutehtävää tänään. Mutta ajatte, että tämä seurakunta koostuu niin monesta asiasta, että Jumala auttakoon, että meille tulisi tämmöisiä armovaikutuksia, millä me rakennettaisiin Jumalan valtakuntaa ja me innostuttaisiin tästä asiasta. Koska tämä ei ole luonnollisista kyvyistä kiinni, vaan tämä tulee Jumalan maailmasta, yliluonnollista maailmasta. Sinä voit olla heikko, mutta sinä olet Jumalassa vahva. Jumalan lainalaisuudet ovat erilaisia kuin tämän maailman lainalaisuudet. Tässä maailmassa vahvat voittavat, mutta Jumalan maailmassa heikot voittavat vahvan Jumalan avulla. Sinä et voi olla liian pieni Jumalan käyttöön, mutta sinä voit olla liian suuri. Jumala käyttää meitä kaikkia. Hänestä on kyse. Ja voitelusta. Mitä voitelu on? Voitelu on pyhän hengen toimintaa. Silloin on oksat pois siltä, mitkä ovat meidän kykyjämme. Ja silloin Jumalan kyvyt puskevat esille. Silloin Jumalan voima puskee esille. Silloin Jumala tulee esille. Ja siitä on kyse. Jumala haluaa tällä lailla antaa sinulle tämmöisen ihmeellisen voiman, pyhän hengen voiman, jotta sinun ei tarvitse olla voimaton. Hän haluaa antaa sinulle rohkeutta, ettei sinun tarvitse olla pelokas. Hän haluaa antaa sinulle viisautta, että sinun ei tarvitse olla tyhmä, koska hänellä on mitä antaa. Amen.
Ja hän haluaa nostaa meitä. Hän haluaa auttaa meitä. Hän haluaa viedä meitä eteenpäin. Jumalan armolahjat. Palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikissa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Elikkä anna hengen ilmetä, koska sitä kautta sä siunaat toisia. Kyse ei ole sinusta, vaan yhteiseksi hyödyksi. Jumala antaa hengen ilmetä meissä. Voimavaikutukset. Sillä tavalla, kun hän on nähnyt parhaaksi. Ja koko tämä meidän pelastus on armolahjaa. Me löydetään tämä roomalaiskirjeestä 6:23. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Tässä on kummallinen suomennos, että synnin palkka on kuolema, niin kuin sitä saisi joku palkan. Mutta se tarkoittaa sitä, että synnin lopputulos on kuolema. Eli synnillä on seuraamus. Ja se on niin ikävä nähdä, että mitä synti on, kun synnissä on mitään järkeä. Siinä on mitään logiikkaa. Synti tuhoaa vaan ihmistä. Ajatelkaa vaikka alkoholia, huumeita, kun tulee himo alkoholiin. Tulee niin kova jano, että se ei koskaan tyydyty. Se on niin kuin illuusio. Se olisi edes jotenkin hyvä, että se jano joskus tyydyttys. Mutta tulee semmoinen himo, että se ei koskaan tyydyty. Tai rahan himo. Joku rakastaa rahaa ja se saa ensimmäisen miljoonan, niin mitä se sitten haluaa? Ja sitten kun se on toisen miljoonan, mitä se sitten haluaa? Neljänne. Sitten kun se on saanut neljännen miljoonan, kahdeksanne. Hannu tietää tämän totuuden. Mutta näin se on. Ei kun puhuttiin tästä himosta, että himo on tällainen. Se voi olla eri alueella, mutta tämä naurattaa meitä, koska se on totta. Se on aivan totta. Se ei tule koskaan tyydyttymään. Ja synnin lopputulos on kuolema, ei pelkästään fyysinen kuolema, vaan hengellinen kuolema, joka tarkoittaa helvettiä. Jeesus puhuu helvetistä. Ei sen takia, että meidän tulisi sinne mennä, vaan sen takia, että hän varoitti meitä siitä, että meidän ei tarvitsisi mennä sinne. Mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa. Pelastus on lahja. Miten lahja vastaan otetaan? No ottamalla vastaan. Sitä ei voi ansaita. Se on lahja. Se ei perustu tekoihin. Efesolaiskirje 2:8. Armosta te olette pelastettuja. Minkä kautta? Uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Minkä takia uskon kautta? Koska silloin ei ole mitään tekoja. Jos ajattelet, että jos pelastus olisi sun yrityksen kautta, sun viisauden kautta, niin monet meistä tippuisi heti pois pelastuksesta. Mutta pelastus on uskon kautta sen takia, koska Jumala vaikuttaa uskon ja silloin se on armoa. Silloin jokainen voi ottaa pelastuksen vastaan uskon kautta. Ja Jumala vaikuttaa tämän uskon. Ja Raamattu sanoo, että mikä voittaa tämän maailman? Meidän uskomme. Minkä takia? Koska se on syntynyt Jumalasta. Eli näin armollista on evankeliumi. Jumala haluaa antaa pelastuksen sinulle lahjana, koska hän rakastaa sinua. Ja sinä et voi sitä ansaita. Se on Jumalan lahja. Ota se tänään vastaan. Eli armolahja. Me puhumme armolahjasta. Sä oot saanut pelastua armosta, mutta sä saat myös palvella Jumalaa armosta. Sä saat elää sun elämää armosta. Sä tulet pääsemään taivaaseen perille Jumalan armosta. Ja Jumala on tarkoittanut, että me hoidetaan tätä hänen talouden hoitoaan armolahjoilla. Näin Raamattu sanoo, 1 Pietari 4:10. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneen haltioina. Eli palvelkaa toisianne niillä armolahjoilla, jotka Jumala on antanut. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta iankaikkisesti. Aamen.
Eli nyt jos me virittäydytään palavaksi pyhässä hengessä, niin siitä tulee kunnia Jeesukselle, Kristukselle, tulee kirkkaus Jumalalle, koska Jumala näin ilmoittaa hänen rakkauttaan, hänen hyvyyttään, hänen tahtoaan tälle maailmalle. Jumala haluaa tulla näkyväksi tälle maailmalle meidän kauttamme, että tässä kokouksessakin Jumalan rakkaus saisi olla todellista, Jumalan sanat saisi olla todellisia, me voitaisiin vastaanottaa eläviä sanoja pyhästä hengestä, ei mitään uskonnollisia muotomenoja tai ihmisviisautta, vain eläviä sanoja, niin kuin ne tulisivat taivaasta, ja että ne vois vaikuttaa meissä sen, mitä varten Jumala on tänään tämän Raamatun sanan lähettänyt. Hän haluaa virittää meitä palavaksi. Hän haluaa auttaa meitä. Ja armolahjoja ei saa laimin lyödä. Paavali kirjoittaa Timoteukselle 1.4.14. Älä laiminlyö armolahjaa, joka sinussa on ja joka sinulle annettiin profetian kautta vanhinten pannessa kätensä sinun päällesi. Kun tässä sanotaan tällä, että älä laiminlyö, niin se tarkoittaa sitä, että me voidaan laiminlyödä meidän armolahjojamme. Niitä ei ole aina helppo käyttää, mutta Jumala rohkaisee meitä menemään ja käyttämään. Ja monesti tässä voi olla tämmöinen ongelma, että tunteet hallitsee meitä. Monesti voi tuntua hyvältä, monesti voi tuntua pahalta, mutta tunteet ei ole mittari Jumalan voitelulle tai Jumalan armotukselle. Mä oon ainakin on monesti käynyt niin, että kun mä ajattelin, että tämä oli mun elämäni huonoin saarna, niin sitten joku tulee uskoon. Mä ajattelin, että nyt mä en osannut kun lukee paperista näitä Raamatun kohtia ja tuntuu niin tyhjältä. Ja sitten kuitenkin joku on tullut uskoon, että kyllä oli väkevä sana. Ja joskus kun mä ajattelin, että nyt oli niin väkevä, että tuntuu, että omat housunlahkeetkin on tulessa, niin sitten, että kukaan ei sano mitään. Tuntuu, että se meni ihan varmaan, että itse vaan riehaantui. Mutta tunteista ei ole kyse, vaan Jumalan sanasta. Ja evankeliumissa on Jumalan voima. Näin se vaan on. Ja me uskomme sen. Kyse on siitä, Jumalan voimasta, Jumalan hyvyydestä. Ei ole kyse meistä, vaan Jumalasta. Ja me kaikki olemme syntiä tehneet ja eksyneet pois Jumalan tahdosta. Mutta hän kutsuu meitä koolle. Tänään on pelastuksen päivä. Tänään on armon päivä. Tänään on hyvien uutisten päivä. Toinen Timoteuskirje 1:6. Paavali kirjoittaa tällä tavalla. Siitä syystä minä sinua muistutan virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, joka sinussa on minun kätteni päälle panemisen kautta. Sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Täällä oli varmaan tilanne päällä, missä Timoteus pelkäsi. Tuossa maailmanajassa ei ollut helppo evankelioida. Nyt kun esimerkiksi korintolaiskirjeestä luetaan näitä armolahjoja, niin se oli monijumalisuuden maa. Siellä oli iso Artemis-temppeli, missä oli tuhansia prostituituja töissä, jotka joka päivä harrasti sitä Jumalan palvelua. Heidän kauttaan tehtiin se Jumalan palvelu. Se oli sen ajan Las Vegas. Ja ne oli tosi kiivaita kavereita. Nähdään, että siellä tuli mellakoita. Semmoisia mellakoita, ne huuti kauan aikaa siellä kokoontumisessakin, että hei, nyt ne on tullut tänne tuhoamaan meidän jumalat. Niin tämä oli semmoinen paikka, että jos siellä julisti evankeliumi, että Jeesus, ainoastaan Jeesus pelastaa, niin voi olla, että pää katkes. Tämmöiset panokset oli. Ja Paavali kirjoitti, että hei, elä nyt pelkää. Jumala ei antanut pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Ja viritä itsesi palavaksi. Ja mitä me tarvitaan tänään on tätä samaa. Me tarvitaan voimaa. Ja me tarvitaan rakkautta. Ja me tarvitaan raittiutta. Me tarvitaan todellista evankeliumia, puhdasta evankeliumia. Meidän tulee tehdä parannus silloin, kun on syntiä. Meidän pitää olla totuudellisia. Ja silloin meidän pitää olla myös rakkaudellisia, kun me tullaan Jumala antaa rakkautta ja voimaa. Mutta hei, ihan yksinkertainen kysymys. Jos jostakin kristitystä heijastuu nämä kolme asiaa, voima, rakkaus ja totuus, niin onko hänen lähellään hyvä olla? Eikö ookin? Ja jos seurakunnasta heijastuu nämä kolme asiaa, voima, rakkaus ja totuus, niin eikö siellä seurakunnassakin ole hyvä olla?
Ja tänään tätä me julistetaan, että tänäänkin voima, rakkaus ja totuus saisi olla läsnä täällä. Että me saataisiin eheytyä, muuttua, kokea voimaantumista Jeesuksen nimessä. Ja Paavallista viritä itsesi palavaksi. Ja ainakin muusiko, kuinka moni soittaa jotakin soitinta? Nostatko kättä? Ilpo, soitatko se kitaraa? Tampuriinia? No kaikki muut, paitsi tampuriini vähän, kun mä ajattelin, miten viritetään soittimia, mutta miten tampuriini viritetään? Mutta soittimekin pitää virittää, että niistä lähtee selvä sointi. Eikö niin? Jos kitara ei ole vireessä, niin ei sitä tuu hyvä ääni. Ja meidän pitää virittäytyä samalla lailla. Mäkin tänään tällä viikolla kunnostin sähkökitaraa. Mä annan mun tolle vanhemmalle tytölle ja se on tykännyt soittaa, mun vähän opettanut sitä sähkökitaraa. Niin tärkeintä on se, että mä sanon tytöllekin, että eka se pitää virittää, että muuten kaikki kuulostaa ihan huonolta. Mutta jos se virittää hyvin, niin kaikki kuulostaa hyvältä. Mutta meidänkin tulee virittäytyä Jumalan edessä. Synti vie meidät epävireeseen. Pelko vie meidät epävireeseen. Maailman paineet vie meidät epävireeseen. Stressi, kaikki vihollisen paine epävirittää, vie meidät epävireeseen. Mutta tänään Pyhän Hengen rauha, Jumalan rakkaus, evankeliumin voima. Se on niin kuin tämmöistä virityskoneiston kääntöä tänään meidän sielun maailmassamme, jotta me olisimme oikeassa linjassa Jumalan kanssa ja jotta meidän vireemme olisi taivaallinen, jotta tulisi kiitollinen mieli, jotta tulisi ilo Herrassa. Jumala virittää meitä tällä tavalla ja hänellä on voima siihen ja sitä tekee Jumalan sana. Se virittää meidät oikeaan nuottiin ja silloin on mukava olla, eikö ookin? Oikein tosi mukava. Eli armolahjat pitää virittää palavaksi. Ja luetaan vielä Efesolaiskirjeestä 4. luku. Täältä oikeastaan, jos armolahjoista puhutaan, niin no, muistaa siitä, että 12. luku Korintolaiskirjeestä, 12. luku Roomalaiskirjeestä ja sitten Efesolaiskirjeen 4. luku ja 11. jae. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Eli näiden viranhaltijoiden tehtävänä oli varustaa pyhät, eli uskovat palveluksen työhön. Ja mitä me ollaan tänään tekemässä täällä, niin me ollaan tekemässä juuri sitä. Me ollaan vähän niin kuin tämmöisiä valmentajia, että olisi niin kuin iso jalkapallojoukku, että hei, nyt ei pitäisi istua koko aikaa tällä seurakunnan sisäpuolella, vaan pitäisi mennä kaduille ja kuille ja evankelioida. Pitäisi tehdä jotakin lähetyskäskyn hyväksi, että tukekaa vaikka sitä kummilapsitoimintaa siellä Afrikassa, että pitäisi tarttua toimeen ja toteuttaa lähetyskäskyä. Se on se meidän varustautumisemme, että me rakennettaisiin Jumalan valtakuntaa yhdessä. Se on suurin ilo, mikä meillä voi olla, kun päästään takaisin taivaaseen, että me ollaan saatu olla osallisia Jumalan valtakunnan rakentamisesta. Ja sitä Jumala haluaa tänään, että me vastataan siihen kutsuun. Me sanotaan, että hei, mä otan pois sivuun kaiken sen, mikä pitää mut epävireisenä. Mä haluan vastata siihen kutsuun, jonka sä oot mulle antanut. Ja tehdä sitä, mitä sä oot antanut tehtäväksi. Ja Pyhän Hengen lahjat, ne on työkaluja, jolla me voimme suorittaa tämän evankeliointityön läpi maailman. Ja työkalu, jos ajatellaan, että automekaanikolla on jakoavain. Jos hän korjaa sitä autoa, niin hän ei tarvitse sitä jakoavainta mihinkään. Eli Jumala haluaa antaa meille työkaluja, että me voitaisiin julistaa evankeliumi kaikkeen maailmaan. Nyt ei ole kyse pelkästään meidän pelastuksesta, vaan ihmisten, kaikkien ihmisten pelastuksesta. Että lähetyskäsky toteutettaisiin. Ja Jumala haluaa antaa siihen työkaluja. Ja kukaan toinen ei voi tehdä sitä, mitä Jumala on sinulle antanut tehtäväksi. He voivat vain paikata sinua. Voi olla niin, että sä et ole vastannut omaan kutsuusi. Ja Jumala on laittanut jonkun
paikkaamaan sinua. Mutta se paikkamies ei koskaan voi saada sitä läpimurtoa, jonka sinä voit saada omalla paikallasi. Jumala ei ole tehnyt erehdystä sinun olosuhteissasi. Ei siinä, minne sinä olet syntynyt, minkälaiseen aikaan, mitä sinä olet joutunut kokemaan, ketä ihmisiä sinä tunnet. Koska nämä tilanteet ovat mahdollisuus sinulle saada valtava läpimurto, että sinä voit olla Jumalan työkalu juuri näissä olosuhteissa. Ja jos sinä jätät vastaamatta Jumalan kutsuun, niin Jumala voi lähettää jonkun toisen. Reinhard Bonnkenkin tästä kirjasta luin, että kun Reinhard Bonnke, Jumala kutsui häntä suuriin tehtäviin. Ja Bonnke sanoi, että no en tiedä, on niin isot haasteet, että hän niin kuin punnitti, että kannattaako vastata. Niin Jumala sanoi, että hän on kutsunut jo kahta ja kaksi on kieltäytynyt. Että jos et sinä vastaa, niin hän kutsuu jotakin muuta. Ja silloin hän niin kuin säpsähti, että hetkinen, Jumala kutsuu mua erityistehtävään. Ja hän ei kieltäytynyt tuosta tehtävästä. Elä sinäkään kieltäydy, koska kyse ei ole sinun kyvystäsi. Koska juurihan sitä me ollaan tänään saarnaamassa, että kyse on Pyhän Hengen vaikutuksesta. Kyse on Pyhän Hengen voitelusta. Kyse on Pyhän Hengen armolahjoista. Ja jos tuntuu siltä, että ei ole, niin voi pyytää lisää. Paavalikin opettaa täältä, että anokaa armolahjoja. Ja sitä me voidaan tehdä tänään. Jumala haluaa varustaa meitä. Ja varsinkin tämmöisinä aikoina, kun maailma pimenee ja me taistellaan yhä enemmän pimeyden voimia vastaan avaruuksissa, sielun vihollisen, saatanan voimia vastaan, niin me tarvitaan hengellistä varustautumista. Ja Jumala auttakoon meitä siitä, että oltaisiin virittäytyneitä, että oltaisiin palavia tänä päivänä, että meissä palaisi Pyhän Hengen tuli ja että me palveltaisiin Hengen uudessa tilassa elävää Jumalaa. Ja Jumalan voimavaikutukset ilmenee sitä mukaan, kun sä oot mukana tässä projektissa. Kerran oli hieno tilanne meillä kotona, kun asuttiin Etelä-Pohjanmaalla, ja sinne tuli tämmöinen, mitään oli joku kynttiläesittelyä tekemään joku nainen. Joku semmoiset kotikutsut, että Seren oli kutsunut kavereita, ja tämä nainen esitteli niitä kynttilöitä, ja mä lähdin pois kotoma, että mä en ainakaan halua olla täällä, missä kaikki nämä naiset kokoontuu. Sitten mä tulin niinku riittävän myöhään kotiin, että nyt se on varmaan loppunut se juttu. Niin siellä oli vielä se esittely, mä vähän niinku harmittelin, että voi että, kun olisin odottanut vielä vähän lisää. Mutta sitten menin sinne sisälle tupaan ja juteltiin, niin hänellä oli hankala elämäntilanne. Hän oli ollut uskovainen, eksynyt Jehovan todistajia, ollut niin kuin vuosia siellä. Ja nyt oli havahtunut, että hetkinen, se oli valhetta. Ja hän teki siinä hetkessä parannusta ja tiliä elämästä. Ja sitten me rukoiltiin siinä meidän kotisohvalla ja hän oli joutunut pois parturin työstä, oli niin kuin koko elämänsä tehnyt parturin töitä ja nyt oli ollut lähes vuoden pois töistä, koska olkapää oli mennyt rikki. Ja siinä hän oli tässä tilanteessa elämässä, niin rukoiltiin siinä kotisohvalla ja sitten niin kuin mä ajattelin, no rukoillaan nyt parantumista siihen olkapäähäkkeen Jeesuksen nimessä ja kun mä ajattelin, että kun oli se tilanne, oli se tarve, niin haluttiin olla ystäviä ja rukoilla hänen puolestaan. Niin tiedättekö, mitä tapahtui? Viikon päästä hän sanoi, että hänen olkapäänsä on tullut kuntoon. Hän kävi kuvauksissa, ei tarvitse tehdä mitään, kaikki on hyvin. Hän on mennyt takaisin töihin ja hän on liittynyt seurakuntaan. Eli Jumala ilmestyi. Ja monesti, muistan kerran seurakunnassa, kun joku tuli kipsikäissä rukoilemaan, että nyt hänen pitäisi jatkaa töitä, mutta kun on murtunut käsi, niin mä ajattelin, että mä en jaksas millään rukoilla, että antaisi nyt parantua sen kätensä. Ja sitten oli niin väsynyt, että tällä lailla, että Jeesus siunaa ja mä parannan. Aamen, aamen. Niin viimeisillä voimilla, niin tiedättekö, seuraavalla viikossa, että hän meni lääkäriin ja kuvattavaksi, niin siinä kädessä ei ollut mitään murtumaa. Ja hän saa jatkaa sitä freelancer-työtä, kun hän tartti sitä rannetta siihen työhönsä. Mutta mitä mä yritän kertoa teille oman todistuksen kautta, on se, että voimavaikutukset tulee esille sitä mukaan, missä me ollaan siinä projektissa mukana. Eli kun Jeesus puhui, että hän palkkasi niitä miehiä sinne viinitarhaan töihin, niin eikö olisi ollut hullun kurista, jos sinne olisi tullut vaikka joku viinitarhaan töihin keräämään niitä marjoja, että hän ei olisi antanut ämpäriä, että hei, kerää tuonne ämpäriin ne marjat, tai joku olisi tullut kuokkimaan maata, niin ota kuokka ja mene kuokkimaan. Jos me ilmoittaudutaan töihin, niin hän antaa työkalut. Kyllä. Ja silloin alkaa tapahtumaan. Jumala haluaa vaikuttaa, että meidän kauttamme tulisi voimavaikutuksia tässä maailmassa.
Ja tämä jatkuu tällä lailla, Korintolaiskirje 12, että kun tämä on sitä, miten me voidaan tunnistaa Pyhän Hengen toiminta. Ja me tunnistaan Pyhän Hengen toiminta siitä, että Pyhä Henki ei koskaan mustamaalaa Jeesusta, vaan korottaa Jeesusta. Tämä on paljon tärkeämpää kuin kaikki nämä ulkoiset merkit. Pyhän Hengen toiminta ei korota ihmistä, vaan korottaa Jeesusta. Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta. Ensimmäinen Korintolaiskirje 2.13. Sen tähden minä teen teille tiettäväksi, ettei kukaan, joka puhuu Jumalan hengessä, sano, Jeesus olkoon kirottu, ja ettei kukaan voi sanoa, Jeesus olkoon Herra, paitsi Pyhässä Hengessä. Eli Pyhä Henki korottaa Jeesusta Kristusta, sitä Jumala haluaisi vaikuttaa meidän kauttamme, että me korotettaisiin ja kirkastettaisiin Jeesusta Kristusta, ja että Jumala voisi todella toimia meidän kauttamme, koska nämä Pyhän Hengen vaikutukset ovat moninaiset, mutta kaikki nämä vaikutukset ovat siunaus seurakunnalle. Hän haluaa antaa Pyhän Hengen lahjan ilmenemismuodon yhteiseksi parhaaksi sinulle. Hän haluaa auttaa sinua, ja rukoillaan. Tässä rukoillaan, että Jumala saisi virittää meitä palavaksi. Ja jos jollakin on kyse tästä, että tämä pelastuksen armolahja, niin ota siitä kaksin käsin kiinni. Että hei, Jumala, sä haluat armosta mut pelastaa, lahjana mut pelastaa. Ja Jumalalla on tarkoitus sun elämään. Hän haluaa antaa sulle elämän, jos on tarkoitus. Hän haluaa siunata sua. Hän haluaa vaikuttaa sun kautta. Hän haluaa, että sä löydät oman paikkasi, että saat olla siunaus. Kiitos taivaallinen Isä. Kiitos siitä, että todella sä oot ihmeellinen, yliluonnollinen Jumala. Herra, sä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen tähän maailmaan näyttämään meille, kuka sinä olet, minkälainen sinä olet, Jumala. Kiitos Jeesus, että sä toimit kaikkien armolahjojen kautta ja sä näytit meille esimerkin, Herra. Kiitos, että me voidaan muuttua sinun kuvan kaltaiseksi, Herra. Me halutaan puhua yksinkertaisesti, me halutaan olla nöyriä, me halutaan kirkastaa sinua. Me halutaan sanoa tänään Pyhässä Hengessä, että Jeesus Kristus on Herra. Kiitos, Herra, että sinä olet Herra tässä seurakunnassa. Kiitos, että voima, rakkaus ja totuus on täällä läsnä ja se tekee työtään. Kiitos, että evankeliumissa on voima tässä ja tässä hetkessä vapauttaa meitä kaikista riippuvaisuuksista, kaikista vaikeuksista. Kiitos, Herra, että sinä muutat meitä. Kiitos, että sinä virität meitä. Jos joku on nyt epävireessä, niin kiitos, että Herra, sinun henkesi tekee työtä ja sinä virität palavaksi. Sinä annat tulevaisuutta. Ja sinä annat toivoa, Herra, sinä annat valoa sinne, missä on pimeää. Sinä annat toivoa sinne, missä on toivottomuutta. Herra, sinä annat rakkautta sinne, missä on rakkauden kaipuu. Sinä annat rohkeutta sinne, missä on pelkoa. Kiitos, että sinun henkesi on toiminnassa. Ja kiitos, että tänään on vapautuksen päivä. Ja kiitos, että tänäänkin voimavaikutukset ovat moninaiset. Kiitos, että jollakin on parantamisen armolahja. Kiitos, että jollakin on julistamisen armolahja. Kiitos, että jollakin on rohkaisun armolahja. Kiitos, että jollakin on palvelun armolahja. Ja kiitos, että sinä virität meidät palavaksi. Ja kiitos siitä, että osoitat, Herra, meille, että kukaan ei voi täyttää sitä paikkaa, johon sinä olet meidät laittanut. Se on meidän paikkamme ottaa voittoja, koska sinä olet suunnitellut meidät kaikki erilaisiksi, erityiseksi. Ja kiitos, että sinä rakastat jokaista meistä erityisellä rakkaudella. Kiitos, että sinun henkesi on täällä, Herra, täyttämässä meitä voimalla, rakkaudella, totuudella. Kiitos, Jeesus, että saadaan elää näitä päiviä, saadaan nähdä sinun tekojasi, saadaan kokea sinun maailmaasi. Herra Jeesus Kristus, ota pois kaikki väärät ikeet, Herra. Kiitos, että vapautat huonosta itsetunnosta, Isä Jeesuksen nimessä. Jos sinua on painettu alas, niin Pyhä Henki nostaa sinua ylös. Jeesuksen nimessä sinun ei tarvitse pelätä. Herra on sinun kanssasi. Kyse ei ole sinun taidoistasi, vaan Jumalan kyvyistä.
ja hän on taidollinen, hän on kyvykäs, hän on voimallinen ja voitot tulevat hengessä. Ne eivät tule ihmisvoimalla, ihmisyrityksellä, vaan Pyhän Hengen voitelussa tulee voittoja. Jumala haluaa poistaa kitkan sinun elämästäsi. Jumala haluaa antaa lisää armolahjoja tässä hetkessä. Pyydä Jumalalta armolahjoja. Pyydä, että hän antaisi lisää. Pyydä seurakunnan vuoksi armolahjoja, että kaikki armovaikutukset sais olla täällä Soihtu-seurakunnassa. Rukoilkaa Hannun puolesta, että Hannu pysyisi palavana ja vireessä, että hän saisi toimia 100-prosenttisesti ja ottaa voittoja täällä ja julistaa Pyhässä Hengessä. Olla Jumalan työkalu, Herra. Kiitos, että annat lisää työkaluja Hannulle, että hän saisi kokea oikein iloa, että hän saisi niinku ilmestystä taivaasta, että nyt tuli uusi työkalu, työkalupakki, ja kun minä pääsen tätä käyttämään, niin sitten alkaa ruuvaaminen täällä ja Herra tulee ilmestymään. Kiitos siitä, että sinä annat, kun me pyydämme sinulta hyviä lahjoja, niin sinä et anna kiveä etkä käärmettä, vaan sinä täytät meidät taivaallisilla. Kiitos siitä, että Pyhä Henki, se virtaa tässä hetkessä. Uskotteko, että Jumalalla on voima? Uskotteko, että Pyhän Hengen voima on voimallisempi kuin sinun kipusi? Uskotko tämän? Uskotko, että Pyhän Hengen voima on todellisempi kuin tämän maailman vastavoimat? Tässä hetkessä Jumala nostaa meitä ylös. Jumala nostaa meitä hukkuvia hänen maailmaansa, Pyhän Hengen maailmaan. Ja sieltä alkaa tulemaan Jumalan voimaa. Sinun ei tarvitse luottaa omiin kykyihin, vaan Jumalan kykyihin. Sinun ei tarvitse luottaa omaan viisauteen, vaan taivaasta tulee viisautta jokaiselle, kuka sitä pyytää. Sinun ei tarvitse luottaa, että sinä jaksaisit, koska voima tulee Jumalalta. Voima tulee Jumalalta. Hän haluaa pelastaa, mutta jos sinun sydämellä on syntejä, tunnusta ne tässä hetkessä, että Jumala pääsee virittämään sinua. Ainoastaan synti voi estää sen virityksen. Jos sulla on syntiä, niin sä oot epävireessä, tulee väärä sointi. Mutta tunnustetaan kaikki pienetkin rikkomukset. Jumala tietää meidän viikon ja tilanteet. Tunnustetaan tässä hetkessä. Koska Raamattu sanoo, joka syntisä tunnustaa ja hylkää, saa anteeksi ne. Niin tunnustetaan ja noustaan ylös ja